pistettä ja kolmanneksi nopein 1 pisteen, niin Olli Lahti on siis kerännyt kaikista myös täyden pistepotin. Niin hänellä on ollut oikein, niin kuin eilen muistelin, onko ollut 2 lähtöä, että ei ole ollut nopein. Niin, treenit ajettu Hyvinkäällä ja vauhti näyttää olevan aivan hyvää. Että toivotaan, että kaikki menisi ekasalaku edes hyvin, että tiukat edät siinä, että kovaa porukkaa kaikissa edis mukana ja toivotaan, että lähdöt onnistuu ja vältyttäisiin kolarilta, niin menisi hyvin. Ja ihanaa kilvanajoa tarjoavat meille Tuomas Kants ja Kalliokosken Jere. Ja kyllähän toi kaksinkamppailu, niin se on myöskin paikoitelta leveätä linjaa. Seppä kolmantena, Lindström jättää lisälenkin viimeiselle kierrokselle, on nelospaikalla ja tältä 4. Hienosti tuo viimeisen mutka ja ei lähelläkään, että olisi jäänyt kolmanneksi. Jere Kalliokoski aika 2.30.
kumpi Jokerille ei tule. Tavallaan tossa olisi ollut kyllä Niemelle hyvä paikka mennä Jokerille. Joo, kaveri takaa. Mut nyt oli hyvä linja tuossa varikomuuttossa Niemellä ja hän sitten GT-koro. Päästään katsomaan, että miten se vertautuu sitten kun tullaan maaliin. Pitäisi riittää, mutta kyllä myös Saukan pitäisi mennä Salosen ohi. Joo, ja meneekin. Nieme tulee keräämään enemmän vauhtia, mutta ei se reilusti. Ei se. Ja Lindström menevät lisäleikille heti ekalla kierroksella. Ja nyt lähtee Lassila hakemaan ohituspaikkaa Malisesta. No, oho. Joo, varmaan annettiin Lassilalle ohjeesta. Jos Malinen menee äänessä. Niin, nyt on sitten alkuerät ajettu ja niistä tuli voitto. Finaaliin lähdetään paalulta ja yritetään voittaa finaalia. Katsotaan sitten miltä pistetsilanne näyttää SM. Sitten meillä on vuorossa autocrossiluokan A-finaali ja eturivistä 21 Tuomas Venäläinen ja 13 Rolle Ikäheimonen. Toinen Niemi ja mikä on sitten Ikäheimonen pääsee Turpeisen eteen. Turpeinen tällä hetkellä neljänneksi, Simonen viidentenä ja jännitys sen kun tiivistyy. Meillä on kärkikaksikko käymättä lisälenkillä eli tuolla Jokerilla ja sitten ketkä ovat ne, jotka nappaavat podiumpaikat ja pääsevät ruiskuttelemaan kuovijuomaan. No nyt kun katsotaan Tuomas Venäläinen, Rolle Ikäheimonen eroa nyt, kun tuo edellinen kierros päättyi, se on aika tarkalleen tasa 5 sekuntia. Joo. Se ei riitä mun mielestä, mutta tietysti autocrossi laitteet on ehkä vähän liukkaampia, se on huono sana, nopeampia tuolla lisälenkillä. Ovat kyllä joo. No mitä tekee Venäläinen, meneekö hän heti sinne? Ei mene.
oli 5. ja Janne Viitikko 6. 8-9 sekuntia erottaa. Mutta tavallaan tällähän tää pitää tää päättyä. Toinen tulee lisälenkiltä ja toinen ei. Ja sit katsotaan kumpi on enemmän tuossa lipulla. Kyllä. Hienoa. Todellakin. Mikänen on se viimeinen kierto 58. Joo. Se oli tuolla lähdön nopein kierto. Joo. Se on hyvä tehdä siihen kohtaan, kun siihen on kaikkein eniten tarvetta. Kyllä. Reilusti niitä kylttejä siellä. Jos ei niitä kylttejä huomaa ja reagoi niiden mukaan, niin vähän pelottaa ne ihmiset taas muutenkin liikenteessä. Ja Rajalalla oli tuossa kun lähtölautalta katsoin, niin hän vähän stumppasi siinä lähössä ja jäi sitten, niin tää oli mun mielestä ihan itsestään selvä, että Skanskin mennyt, koska ajolinja ei ollut ehkä ihan optimaalisin nyt tähän, mutta koska tuuri meni, niin Skanski sitten meni. Kalliokoski, se on tällä hetkellä ja Tuuri ja Rajala ovat molemmat käyneet. Tuuri Rajala. Kiertäneet kuskit ajavat keskenään niin kovaa kilpaa, että kannattaa vaan hakea tarkoittaa. Nythän meni. Saatu Hyvinkäällä ajettua ja meni aivan hyvin. Eristä voitto ja finaalista voitto ja vissiin tuli epävirallinen Suomen mestaruus, tällä hetkellä näyttää siltä, että aika loistava päivä. Finaalin lopussa ja viime metrillä autoon tuli joku käyntihäiriö ja se vähän säikäytti, mutta onneksi päästiin ykkösenä maaliin.